Karva! Karva! Karva!
Kato! Joo, joo. Ai, kato, osu jo, osu jo, osu jo. Ja mene. Täällä mennään loppuun asti, se yhtyy kyllä. Se yhtyy kyllä, ota Valkeri. Valkeri, noin! Mene! Kasperi, anna mennä vaan! Mene, Kasperi, eteenpäin! Ja Pommi, oi! Osu! Kiinni vaan, ei mitään! Oi! Hyvä! Irti vaan! Oi!